näin helppoa se on, kun sen osaa. Unna oppi tänään kääntymään selältä Masulle ihan itse. Ja ikää on 4 kuukautta ja reilut vähän päälle. Tänään on 20. päivä helmikuuta. Katsotaan miltä sen nassu näyttää. Kukkuu kulta. Kuka kääntyy ympäri kuka? Kukkuu, nuoleskeleeko se sitä lelua? Unna! Kuti, kuti, kuti. Haluaisitko katsoa kameraan, kun sä teit noin hienon työn käännyt ympäri? Joo. Ei sitä nyt ehikko on tärkeämpääkin tekemistä. Mutta tämmöistä meillä tänään.